Suomen maastohiihtojoukkueen huoltorekka on kokonaisuudessaan 104 kokoinen. Kaksikerroksisella rekalla on 16 metriä pituutta, korkeutta 6,5 metriä ja se painaa 35 000 kilogrammaa. No, huoltorekka pitää osan urheilijoiden suksista, eli noin 600 paria mahtuu huoltorekkaan. Kaikki voiteet, mitä me tarvitaan kisatilanteessa, ja lisäksi ne huoltomiesten työpisteet, missä he työskentelee. Plus yläkerrassa on vielä tämmöinen urheilijoiden rentoutumispaikka kautta paikka, missä he voi ottaa kilpailustarttia, ja lisäksi siellä käy huoltomiehet vaihtamassa vaatteita. Mitä uudistuksia huoltorekka on kokenut viime vuodesta? No, suurin ja oikeastaan ainoa muutos meillä huoltorekassa on se, että me on saatu sinne ilmanpuhdistuslaitteet, eli tämmöiset teollisuudessa tai julkisissa tiloissa käytettävät ilmanpuhdistuslaitteet, jotka parantaa sitä ilmanlaatua tuossa meidän työskentelytilassa, koska siellä on paljon käryä ja pölyä. Ja lisäksi yläkerrassa on pienempi samanlainen laite, joka myös siellä puhdistaa ilmaa. Et se on niin kuin ainoa iso muutos, mikä meillä on tapahtunut viime vuodesta. No, meillä on keskimäärin joka viikonloppu 8 huoltomiestä töissä, poikkeus Ruka, joka on vähän isompi juttu meillekin johtuen kansallisesta ryhmästä, niin meillä on 14 miestä. 9 työpistettä löytyy siitä ja rekassa on todella mukava työskennellä, koska se ei tarvitse roudata niitä kamoja mihinkään, eli ne pysyy siellä kuljetuksen aikana.